Oli hyvää päivää kaikkia, tervetuloa takaisin Torven pariin. Nyt me viime kerralla menimme katsomaan sitä ihmeen, mikä sademetsää, mikä lagasi aivan helvetisti. Mutta nyt me vasta juttiin, että niitähän tuli kaksi uutta biomea. Ne on samannäköiset kartalla, mutta on olemassa myös sellainen dinosaurus suo. Me mennään katsomaan sitä nyt. Ja mä olen pelannut tätä dinotimeria, eli mä olen nyt sitten yli 10-levunen, mä olin taisin olla 12-levunen, joo. Ja mulla on yksi Empowered Gemikin, joo, mikä on Stellar laatusta, joten mulla on Power Rank 3000, että mä olen vähän nopeampi kuin Alluusi, joo. Juuka, joo. Halloween Daily Box on niin spooky, kun se irvistää. Oi hitto, mä olin hemmetin onnekas, mä sain Nintlifein sieltä. Ja sitten Hubi on muuttunut Halloweeniksi. Ja nykyään on niitä Pumpkin Dungeoneita taas paikan päällä, että saa Candy Corneja. Kolme pelottavaa kummitusta nauttivat sopasta. Okei, eli nyt sitten hieno Allun kone restartottiin kolme kertaa, se vaan krässää koko ajan, joten Allu otti minun läppärini. No okei, mutta mennään nyt katsomaan. Mennään nyt katsomaan. Tässä on tää sama vanha kurpitsa, mikä viime vuonnakin oli. Muistatko varmaan tämän? Juu, kurpitsa. Ja täällä on nää pöydät. Tänne on tullut jotain uusia juttuja kuitenkin. Täällä on tää Drag-O-Lantern Dragon Egg ja sitten on tämmönen joku Spooky Time Mystery Box. Viime vuonna oli toi Nightmare. Nyt on Spooky Time uusi tämmönen. Kyllä. Eikä tää paljon mitään muuta. Eikö me saatu semmoset? Häh? Eikö me saatu semmoset? Mimmoset? Ei, ne oli, meillä oli niinku Daily Free Spooky Chestit. Mä en osaa käyttää tätä, koska sulla on nää napit ihan eri tavalla kuin mulla. Sitten sä kysyt, miten mä saan mun mounti? Mä sanon P niinku pet. Ai, kova P? Joo. Mitä vittu se sieltä tekee? Sieltä se vaan on. Mä olen pitänyt sitä. Ja O niinku vene. Eiku, O niinku Raine. O niinku boat. L niinku vene. Eiku, L niinku laiva. No okei, nytten mä menen takaisin klubimaahan, koska meidän kylttimme näyttää 13 000 tilaajaamme. Se on joka kerta niin kuin, väärin, kun me tullaan tänne, kun me pelataan tätä. Niin se on tonnin väärin joka kerta, kun me tullaan pelaamaan. Mitäs tää? Minulla on nyt 7 näitä Diamond Dragonitteja, joita siis tarvitsee tietääkseni 400, jotta saa tehtyä sen Diamond Dragon munan. Noin, nyt on 14 tonnia pistetty tuonne, jes. No okei, mennään etsimään nyt sitä svämppiä. Joo. Mennään me Uber 1, mä menen Uber 2. Joo, 2 on ihan ok. Okei. Missäs täällä nyt sit... Oi, tuossa vieressä on ihan helvetin iso tommonen, mutta mä toivon nyt sit, että se on sitä svämppiä, eikä sitä viidakkoa. Miks niillä on sama kuva? Hei, mistä se tuli? P niinku pet, noin. Hyvä, kun sä muistat nyt noin mun iskulauseet. Niinku friends. Jee, tää on se svämpi. Koska tässä ei ole semmoista helvetin muista kattoa. Mitäs täällä nyt sitten on? En mä muista. Eiks muuten, että sun läppäri oikeesti suihkukone? Niin on, se vielä semmoista huuuu. Sitten pelaa. Tässä on sun sutenkorento. Tähän... Sutenkorento! Ei, älä ammu sitä, vältäpä sitä. Nää... Aha, miks se... Mitä? Mut nää... Joo, tässä on edelleenkin se bugi. Ne osaa ampua kerran. Just. Sitten sen jälkeen se ei tee enää mitään. Se on vähän niinku... Ei, nyt se osas! Nyt se suut uudestaan. Aha. Joo, se oli mun gemi. Se kosti sille. Mutta tää on mun mielestä ehkä hienompi kuin se toinen biome. Ennen tommosen jättikö se jonkin munadungia, niin mä en tiedä kuin pitkä näkökantama sulla on siinä läppärit, niin... Mä tiedän. Hei, mikä tuossa on? Tuossa on joku bossimonsteri. Oho, se on joku ihme dino, milloin sateenkaari perseessä. Ja se pyörii. Ja mä teen 20 tonnia damagea yhdellä. Minkä tätä hahmoa käytän? Ja mä teen 20 tonnia damagea yhdellä. No hyvä, koska mä en selviä täällä. Ei, mä olen vähän liian OP tänne. Hyvä. Voi perse, kun mä koko ajan painan tuon väärän nappi. Onneksi siitä ei avaudu mikään muu. Tuolla on Tyrannosaurus, eikö mennä hakkaas heti? Se tverkkaa. Tverkkaava Rex. Tverkkasaurus Rex. Itse jotain on niin vaikea osua, kun se hitboxi on niin kuin
5 metriä pitkä, niin... Mennään tänne Dunkeoniin. Mikä tämä olla? Tämä on joku jättikokoinen muna. Muna Miklö. Mitä himmeen lento? Ei tällä jotain liskoi. Oi, hieno, että pitää hypätä ton portaani ton laavan keskellä. Tuuppu tänne. Ai perkele. Activate Scursets kuulis. Toisin sanoen, heitä siihen verkkoja, vasta sit aktivoi, niin ne kävelee siihen verkkoon. Se varmaan aktivoitu sitä verkosta. Yes. Koska kaikkihan tietävät sen, että verkon päälle astuminen sattuu aivan helvetisti. Mä sanoin jo viimeks sulle, että se on piikikäsen myrkyllinen verkko. Piikikäsen myrkyllinen. Löytyisikö jostain... Mä en itse asiassa tiedä, onks täällä, osaks täällä junglepaikassa olla pumpkineita? Kuulisin, et ei osaa. Ei ne oo jaksanut tehdä semmosia. Mistä pääsee mua? Ai täällä on luola. Hemmeti outo tää Dungeonin tak... Niinku... Milloin Troves on ollut semmonen Dungeoni, mikä niinku... sulautuu muuhun maastoon? Ei ole. Katsotaanko se tippuu? Joo. Toi niinku lätkäsee sitä kerran toi mun dinosaurus. Leiliant. Niin pysh. Se oli se pääbossi. Okei. Okay. Aha, joo. Tuollakin näyttäisi olevan jokulainen. Ai kun tuolla alkaa sitä toista junglepaikkaa. Nyt pitää mennä katsoa se raja, kuin hieno se raja on. Mm. Tervetuloa tosi kauniin silleen pop. Itse asiassa tää menee aika hyvin. No joo, ei se niin pahalta näytä. Mun mielestä se näyttää ihan hyvältä itse asiassa. Toi maasto, eri väristäkin. Toi maasto menee tuolta tuollaisen siististi eri väriseksi. Mikä dungeon? Mm. Hei, siinä on Jungle Pumpkin! Oh. Let's go and kill it! Jungle Pumpkin. Näihin kuuluu ainvent tästä näin kulmasta. Mä en tiedä miten näihin kuuluu men oikeesti. Sehän olis sieltä ylhäältä ja sit siellä olis joku sokkelo, mikä on ihan tyhmä. Miksi siitä menis, kun tästä pääsee läpi? Onks sä kymppi? Olet! Sulta tuli eri puku. Mä olen vaihtanut takaisin normaaliin, koska mä tykkään. Sulla itse asiassa sopii toi paljon paremmin. Niin toi sopii ihan helvetin hyvin tohon hattuun. Jep. No, nyt niin, vaihdat vaan pyssy. Vaihdat vaan pyssyn. Mistä mä saan mun hahmon? X-asta. Se ei ollu se. X-asta. Okei. Z-asta aukee collectionsa, C-asta aukee cornerstonesa. Ja J-stä sentään tuli nää ihmiset, että mä saan... varastettu mun Gunslingerin. Ei se oo täällä. Tää on piraatilla. Piraatilla. Mä en oo varastanut keneltäkään näitä aseita. Mä otin ihan vaan niinku uudet. Ai sä otit sun piraati... Ai sä otat oikein tommoseen radianti. No niin, nyt alkaa olla asiaa. No niin, onks tää nyt se? Se alkaa olla aika hyvä jo. Se kyllä on aika hemmetin hyvä, kun se sopii sun noihin laseihin ja tukkaan. Tai kyllä on se. Mut sit mun täytyy vielä ottaa mun karkkikuninkaalta. Aiotko sä ottaa kaikki parhaasta tavarasta tuolla haavoilla? Tää on tää parkouri Troves. Mä olen ihan master, mä en oo tippunut tässä. Täällä. Noi! Kato mä selvisin kierrokseen. Mä olen ihan master tässä, selviikö sä tästä? Mennään neloseen. Hei, Jurassic Jungle tehtävä muuten on tällä hetkellä. Onko? Niin onkin. Uber neloseen. Sit tarvii power rank 700. Mikä sun power rank on? 1566. Okei, mulla on 3000 eikä mulla ei se ole lähelläkään mun parhaat tavarat päällä. Ah, siinä on tullut taas päivän luvutisesti. Claims. Kato, kun päivä vaihtui just. Päivä vaihtui. Niinpä vaihtui. Kato taas, mitä sieltä tulee. Jos 5 jadekloveria. Siinä mä sain yhden empoverit kempoksi. Joo, 5 jadekloveria. Vau. Wow. Kiitos tästä. Ja meidän piti mennä tutkimaan Jurassic Junglea, mutta nyt sitten meidän seikkailullemme tulee häiriköitä. Koska tää kaikki meidän... haluavat tutkia sitä nyt. Haluavatko he tutkia vai mennä sinne vaan rektaamassa kaikki? Rektaamassa kaikki. Mikä dunge on tämmönen on? Onko se joku uusi?
Kato se lentää tässä yläpuolella. You must wait 24 seconds before using this ability again. Mutta sua hakkaa kahdet skeleton lauma. Mua vai? Niin. Mä en ole siellä. Olet sä! Sä oot pamrasit tänne dungeoni, että sun hakkaa skeleton laumaa. Mä puolustan sua. Noin. No mä voin kans ampua, mut mä en kyl oo siellä edes. Moi, sä olet, no sä pyörit tässä. Ei nyt se latautuu! Oh shit! Moi! Mä näen ne skeletonit, vaikka mä näen missä ei niitä skeletonit ei oo enää, mä tapoin ne skeletonit jo. No tossa. Hei, maa latauduu. Tää ei oo kivaa. Ei tapahtunut mitään. Teleportasit mulla pari metriä, teleportasit takaisin siinä pari metriä päähän. Ei tapahdu mitään. Tää maa latautuu silleen todella hitaasti yksi tollanen chunkki kerrallaan. Trove, you are so fucking good game. Trove, you are... Mikä tää nyt on? Niinku... optimoitu tosi hyvin. Niin nää serverit on niinku laadukkaat ja... Joo hei nää! Täällä osuu tosi hyvin näihin vihollisiin. Niinku joka viides osuma lasketaan. Monday, why did you come again? Varsinko nyt on se pahin kohta, missä Trove oikeesti lagaa eniten, koska se jakaa niitä. Temporary error loading character, please restart Trove and try again. Yes. Yes. Trove, noise. No, se tarkoittaa sitten vain sitä, että... Kiitos, kun tulitte tämän päivän Trove-seikkailun päivän. Mä en saanut seikkailla yhtään! Hän on nyt kyllä mennyt hiukan saati seikkaa. Eiks Donnia? Jotain symppäi. Kyllä. Ja pitää syödä. Joo, me meni tänne dungeonin sisälle pommeilla. Ja tää oikeesti paljastu, että tää on kokonaan ontto ja täällä on yksi pieni neliö täällä sisällä. Just näin. Näin se kuuluu tässä. Se hieno super mega iso niinku talo ja sit... Joo, ja sit täällä sisältä oli tämmönen pieni neliö, missä on tää bossi! Wow, sinne varmaan kuulis mennä teleportilla vai? Niin kuuluis. Ja se oikeesti se dungeoni on tuolla maan alla, musta tuntuu. Tää ei lataa. Mut toimii ihan normaali. Niinku toi ihan normaali. Hei! Ai sitä paska! Teleporttaappas mun luo, että sä saat teiltä ne karkit. En mä pysty! No okei. Okay. Join. Tää oikeesti tää varmaan niinku just taas. Oh, wow. Joina no. Sit. Wow. Mä näen sen laatikon. Sä teleportailit yhdellä. You got 2 candy corn. Jee! Kuinka monta candy cornia sulla on? En mä tiedä, kun mun... Nyt mulla on ainakin noin 2, mä pistin, niin mun tulee arkku äsken. Hei, tässä on pumpkin, mennään havia kettämään. Miten? Eikö sun maa latauduu? Ei! Mä en pysty liikkumaan, koska mun hahmo on koko ajan silleen, minä tipun! Okei, okay, mä teleportan sut tänne. Noniin. Mitä vittuta? Tää onkin hyödyllinen missä portaali. On? Missä se on? Missä päin? Tuolla päin. Tällä päin. Tuolla mä näen päin. Sut pikku pökälle lentää taivaalla, nyt sut tuli siivet. Ja se teleportas taas päin. Tää maa... No joo, kun tää maa ei lataudu, niin mä en tökkään siihen kohtaan. Sä menet ohi, käy nyt tänne päin. Okei. Noin, nyt laskeudut. Missä? Nyt laskeudu. Okei, moi. Nyt mennään oikein tämä dungeon, eli mennään oikeesti täältä. Mitä tämä tarkoittaa? Mennään katsomaan Junglepumpkin from the real reitti. Vai onks tää jungle? Vai onks tää... Koska täällä soi... Spooky Biome musiikki. Niin soi. Eikö se vaan niinku Halloween on spooky? Täällä on se kolo, mistä kulmen alas. Ei vittu, missä? Täällä. Mä en näe sua siellä. Nyt on liian pelottava, kato noit hauta arkut aukeilee ja niistä kurkkaa. Joku sinne latautuis. Onks Trove ihana peli?
Tää on kyllä tosi hieno peli tälleen läppärillä, et mä vaan niinku odotan, että mä pääsen omalle koneelle pelaamaan. Toi on kyllä tosi voimakas toi verkko, kun sä saa heitetty tolleen. No montako candycornia sulla nyt sit on? Mulla on 10, mä saan... No mulla on täällä nyt 4 ja mä en tiedä kuinka monta mä pistin niitä sille mun arkkuun. No mennään hubiin vai? Okei. Okay. Mega Chaos Chest from a Daily Loot Chest. GG! Yay! Last connection! Ai kato, mulla tullut lisää näitä maanantai-palkintoja. Yksi Empower Gamebox ja yksi Ninth Life. Loading player! Avataanpa, mä avaan nyt tätä hienosti. Shadows Ever Recipe. Shadows Ever Recipe. Kiitos tästä. Ja mä olen kerännyt kaikki Shadows Ever Recipet jo viime vuonna! Että jes, hyvä juttu. Mut puuttuu pari. No sit mä annan sulle. Tavataan klubimaassa, jos selviät sinne. Minä selvisin. Onnittelut. Oi, mulla on 6 näitä karkkeja. Mä saan siis yhden semmosen asian ostettu, jos mä menen hubiin. Joo. Tuuks sä tänne nyt, niin mä vaihdan sulle nää Shadows Ever Recipet. Joo. Plöts. Mä annan itseasiassa sulle nämä, koska sä annat mulle ne, niin sä saat mennä ostaa uuden. Niin, että kun mä selviän siitä. Niin, ja sitten, että jos sä saat sieltä jotain muuta kuin tollasen. Ainakin vielä. Se tuli Shadows Ever Adventure Chest. Sieltä tuli jotain muuta. No katsotaan, mitä mä saan Shadows Ever Adventure Boxista. 2 Styleesupressia. Mä annan sulle toisen. Jee! Mä sain Butter Hazard-nimisen pistoolin. Nyt mä sanon vaan. No niin, kiitos kaikki, kun jaksoitte lagia taas itsenne mukaan tähän meidän trovesarjaan. Tässä oli tämän päivän lagijakso. Tavataan seuraavassa lagissa. Lagaamisiin. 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 Toi yksi noista käsissä läpsyttää mua naama mennä. Plätt, plätt, no niin, voi. Moikka.